Melina voi nyt esitellä, mitä täällä on saatu. Täällä on vaikka mitä, siis vaikka kestä, täällä on vaikka mitä ihanaa. Täällä on siis, no täällä on nyt Beauty Pop-upilta tuntuu tämmönen laatikko. Nää tarvitsis nyt laittaa sit tonne eteenpäin pusseihin. Ja Ruohonjuuresta on tullut tuotteita. Ja Vellalta on tullut, Elfiltä on tullut siveltimiä ja Kardashian meikkejä. Ja makiashilta löytyy vaikka mitä. Ja... Joo, nyt meidän pitää vielä laittaa noin loput sitten jotenkin. Joo, tässä on vielä vähän tuunia, että tarvitsisi noin laittaa ne kaikki kuntoon. Joo, ja laittaa nimet noihin vähän pusseihin. Mm. Ja... jakaa sitä sitten. Ja oli kyllä nyt oikeasti niin, kuin niin pelastus, että Lumenelta tuli tämä ja Beauty Pop-upilta tuli tämä. Sitten nyt on jotain kysyä silleen, mutta hyvä, asti. Että tuli. Ja sitten tämä on mielestäni nätti tämä kastikin. Niin, ja kun tuon voi just hyötyä käyttää. Kauppakastina tai muu. Niin. On kiva kai. Jep. Ollaan kiitollisia. Yes. Noin nyt niinku uusia värejä. Onko mukaan ollut ennen olla. Tommosia? En tiedä. Kokeekin tämmösiä karkivärisiä. Mm. Tämä on tämmönen roosanauha versio. Oi, oi, vähänkö ihana. Eikö se on nätti? Oi, toi on niin sepö. Vähänkö ihana. Ihan sairaan ihanaa. Ja kiitos kaikille yrityksille, jotka on lähtenyt mukaan. Mm. Tää on tosi... Ollaan tosi kiitollisia. Tää on kyllä aika hyvä. Nyt ollaan saavuttu Naantalin kylpylälle ja nyt etsitään vaan, että mistä meidän pitää mennä sisälle. Hello! Mikä tää on? Ovi on suljettu iltaisin. Tässä oli sisäänkäti pääovesta. Mikä tää? Onks tää pääovi? Voidaan mennä tuolle sisään kautta. No mennään nyt pääovesta, jos meitä tyyli odotetaan pääoven luona tai jotain. Juuppa. Kuka haluaa ensin kävellä sisään? Kävelkää aikea siitä aikea nyt hienosti. Mun pitäis haluu saada tuo niinku teksti. Helmi tulee. On silleen pää. Mm. Yes. Noniin. Se on vähän sumea, mutta ei haittaa. Noniin. Okei, Naantali. Ai ei olekaan, se oli ihan. Ai, hei. Mä olen jaasti liikkeelle ja muuta kameraa tai mitä voidaan olla. Terve! Et sit ollu myöhässä? En. Niin. Moi. Mitä sillä tavalla? Ollaan menossa sitten syömään lounasta. Mistäs me tultiin? Tultiinko me täältä vai? Tultiinko me täältä? Moi! Ja tosiaan kysykää heti, jos teillä tulee jotain kysyttävää. Jos te ette saa selvää, mitä mä puhun, tämä Turun murre saattaa olla joillekin haastavaa. Mutta yritetään ymmärtää toisiamme. Ja tosiaan maailmaan. Jos fytomertattissa tai ihmiseltä kysytään, mitä mainitsi joku fytomertuote, niin toi on ehkä niistä se kaikkein tunnetuin. Sitten jotain ihan uusia juttuja. Meillä tuli uusi kasvukuorinta, mekaaninen sellainen. Paketointi toi. Slow mo. Sanoisin, että mä saan pistää. Kaikki on jännittyneen. Musta on hyvä hiljaisuus. Tässäkin vartalo. Tämän vuoden vartalo on muokkaava, hoikentava uutuus body blur. Ai hoikentava. Toi on sellainen blurraava. Eli heti, teette kasvojen haulujen pitkällä tämmöisiä blurraavia. Häivytetään huokoisia juonteita, ihan epätasaisuuksia. Just, että jos ette mummona toinenkin se ruppaa. Mm. Tykkäätte tuoksusta? Mikä tää tuoksu on? Miellyttävä. No niin. Siellä on vaniljaa ja patsulia. Oi, vaniljaa.
Alessandros, vieräsit kalenteriin. Ei mä haluun niin jonkun tollasen, mä oon taas kuolannut niitä. Eikö se aika makee? Muistaa se, että mä laskin tuntia arvoa jossain, mutta se oli yli 160. Ja tuohon Dream Collectionin kynsilakkoihin... Älä tule! Kaikki kuuntelee tossa. Meillä oli tossa tommonen tuoteesittely, että meillä esiteltiin vähän noita merkkejä ja nyt me sitten lähdettiin kiertämään tätä kylpyläaluetta. Please, olkaa kaikki tolleen, mä katson tämän videot. Arvas. Voidaan toteuttaa taas monenlaisia vartalopuntoja. Päätään vartalon kuoren, patalvissusuihkut. Pärisevä hoitopetti tai vaikalaisia hoito-ohjelmia. Ja asiakkaan laitetaan esimerkiksi vartalon kuorinta tehdään, suihkutellaan pohjies, parantaa vartalon naamia, lasketaan kupu alas. Siellä myös infrakuna, höyry, tissusuihkut, kylmää, kuumaa, kylmää, kuumaa, skottilaiset suihkut. Saadaan erilaisia hoitoihin ja erilaisia hoitotuloksia myöskin. Voidaan käyttää oikentaviin, rentouttaviin, muokkaaviin, muonaapuistaviin, ihan mihin vaan vartalohoitoihin, tehostaa vaikutusta. Ja tässä pystytään periaatteessa toteuttamaan kasvohoitosta. Pystytään tällöin tarjoamaan asiakkaille kokonaisvaltaisia hoitopaketteja. Eli voi olla, että hoitoon kuuluu kylpy ja vartalon kuorintahieronta. Eikä tarvitse kierrättää sitä, kävelyttää sitä asiakkaasta tuolta niin puolen talon läpi. Vaan se on vielä vieressä huoneessa. Ei tarvitse vaikka kylpytakki tarvitse laittaa päälle, kun hammeesta nousee ja siirtyy siihen hoitopedelle. Vanhalla puolelle, eli kaikki, mitä on tuolla puolella vuoden 92 jälkeen. Valmistuja, tämä on kaikki vanhemmasta vuodesta 83. Tietty rempattu, mutta tämä on siitä kylpylä on ollut. No niin. No. Kyllä sä näyt siinä. Ei, mitä? Hei, mitä? Munkin pitää ottaa nyt joku selfie. Nyt mennään johonkin muumiteemahuoneeseen. Mielenkiintoista. Oi. Hei, nyt ihan oikeesti. Mitä tuolla puhutaan tästä kiusaamisesta? Katsokaa. Ihana tää jättimäinen vaan. Eikä siis, mä rakastan näitä. Hei, please, ottakaa joku toi hattu päähän. Yes. Äkkiä nyt se kamera. Anni ja muumipappa. Aikurihatuussa, susta tulee semmonen... Pelottavan näköinen. Vaan munkin pitää. No, laita sitä. Sepä. Katsopa tänne. Ootas mun nyt kattoo mitä tää on. Joo. Mä ajattelin, että oli yhdessä ollut se pressanski. Tää on ihan tavallaan. Elikkä tämä on kuulemma perushuone, mutta joku sanoo, että sviitti. Mä en tiedä. Konjakkisiäni on eri ihotyypeille, eli jos tuli semmonen, mikä ei sovi sun ihotyypeille, niin voi katsoa, että jos jollain olisi sopivaa. Siis mä tajusin, että mä en ole lähettänyt muuta. Tää on tää, mä en kestä! Mä oon nyt tauttaa! Mä oon niin tyytyväinen, että sun voi olla. Mä en ihan oikeesti kestä, mä oon niinku... Saa sydänkohtauksen, mutta mä niin suonnan suolta. Sitten Arpo, jos on marsaana, niin onko kivoja tuotteita? Ihan sika kivoja. Siis mä oon niinku viimeksi eilen on kaupassa kattellut silleen, että pitäis ostaa. Onneks se nostanut. Mitäs sieltä löytyy? Kaikkee ihanaa! Lumenee, Milania, Invisibobble, ihan kaikkee. Mä oon niin iloinen. Tää on joku... Kata. Tää oli sun ensimmäinen kauneus, Tube Miitti. Ootko tyytyväinen? Vähän tyytyväinen. Erittäin. Mulla on. Haluatko sen kuitenkin sinisen? Oi just tää minkä mä. Mulla on tää toisin. Teillä on paljon kaikkea. No ne erittäin kaikki tähän päivälle. Siis mikä? Mä en itse tee tällä poletilla mitään, mä ratkaisin edellisenkin. Mä laitoin sen, mä laitoin tän sulle, koska mä ajattelin, että sä tykkäisit öljystä. Kestä! Kestä! Vai tää? Tämmönen. Mä en kestä.
ihanaa. Kun sä aina oot silleen, että öljyt on niin ihania. Joo, mutta se aikataulu sitten just täytyy olla sellainen, tai niinku periaatteessa sellainen niinku tavoitelisti enemmän niinku aikataulu, koska sit siitä tulee se tiimissä ikään kuin. Eli onko siinä... Mistä vettä mä huomenna silleen? Hetkonen muuten! Niin. Nyt me ollaan saatu vähän niinku nää viralliset jutut keskusteltua ja... Kuinka kauan me juteltiin oikein tässä? Ei mennyt kukaan. 2,5 tuntia. 2,5 tuntia.